Lihava. Niin mäkin. Mieti miten paljon helpompaa elämä oli läskinä. Niin. No on mä oikeastaan vieläkin semiläski, mutta kyllä mä haluaisin silti olla vaan oikeesti ihan vitun lihava ja pelata vaan. Ja, siis niinku pelata työkseni. Mut mieti siis tää, nyt kun sama käy tässä lattiallakin. Ennen se niinku pyörit vaan ei tuntunut missään. Niin, nyt mä joutun vähän niinku oikeesti menee kantittain tälleen. Niin. Ja ei tarvis nostella näitä painoja, kun heiluttais vaan hiirtä. Niin. Ja ei tarvis niinku käydä kaupassa hakea mitään terveysturvaa, kun tilaa tuosta alakerrasta kebabia. Niin. Sitten juhlapäivinä kävis syömässä siellä. Paikan päällä. Niin. Se ottaa vähän salaattia. Mutta on kebabissa salaatti mukana. Niin joo. Oletko muuten ikinä syönyt käärii rullakebabin perhepizzaa? Ihan vitun mässy. Niitä pystyy ennen vetämään, mutta nyt ei enää. Pysty mitenkään. Ei tää 8 viikkoa riittää. Ei sitten millään. Fatist Fitti Otos 1. Intro, promo, kertomus, tarina. No niin, noista loppuu varmaan akku noista vehkeistä. Moi, mä oon Arttu, mä oon 21-vuotias baarimikko. Mä oon painanut 120 kiloa ennen armeijaa. 110 kiloa ennen leville lähtöä. Läski. Kyllä, lihava olen ollut, mutta oon yrittänyt muuttaa elämäntapojani. Laihtunut vähän ja nyt olisi tarkoitus sit muuttaa tää kaikki ylimääräinen niin kuin pelkäksi positiiviseksi ja lihakseksi ja kaikeksi muuksi. Joo, meikällä on sama homma, eli semmonen 120 kiloa tullut painetta tossa vuosi sitten. Ja tarkoitus on nyt ruveta vähän urheilemaan ja käydä sen jälkeen vähän juoksemassa. Tough Viking kisaa, 12 kilsaa. Mä pystyn just sen 2 kilometriä juokse oksennamaan. Mä pystyn 1,5. Kello on 5:30 ja lähdetään salille. Mitkä on fiilikset? Se, että mä haluun nukkumaan. Tähän aikaan. Niin toinen meistä on herännyt ja toinen meistä on päässyt töistä. Huhhuh. Vähän aamupala ja lähdetään junupalle. Mä oon tässä just töistä ja tunti sitten. Mitäs päivä vähän yli jotain. Töistä ja vähän väsyttää, nautin olotilasta. Nyt on ensimmäinen reeni alkamassa. Ihan positiivinen fiilis tässä vaiheessa. Anna, ei 20 sekuntia taukoa sarjan väliin. Noniin, viimeinen sarja. Anna mennä. No ei sit voi antaa se 20. Ja 15 sekkaa taukoa. Eiks mä saa vieläkään 20? Et sä, kun se on noin kevyt sulle tuo paino. Kevyt. Tää on mulle sairaan raskas. Ensi kerran tuplataan tuo. Mitä? Ensi kerralla tuplataan, kun meidän pitää löytää nyt Painot mä väliä. Paino. Noniin, jaa alas. Noniin, ja sit jatkuu. Koita vaan pitää se yläkroppa paikalla. Köytä sut tossa ei. Jalkoja alemmas. Jalat saa melkein kopsata lattia, mutta silleen. Sä tii. Haluat sä jonkun tyyny sinne mahalle? Siis paljon helpompi. Nyt hirkeä. Noniin, ja jatkuu. Vielä 10 sekuntia lankutus. Nouse ylös. Jos sä haluat. Ylös! Ei oikeesti mä oksennan ihan just. Ei se haittaa. No niin, sitten vielä viimeinen sarja heti putkeen ja sen jälkeen vielä vähän. Aina pitää nattiista. Mites tuo syömispuoli? Syömispuoli on. Mä oon ainakaan tykännyt yhtään syö. Mä oon tykännyt. Aamusi maitorahkaa ja ihan kauheeta. Siis mä oon varmaan eniten meistä. Syönyt rahaa. Niin kuin 6 persoonaa, Artut ja 6 Arttua lisää. Niin mä oon enemmän varmaan tossa syömisjutussa ollut mukana. Et mä oon syönyt jutun mukaan, yleensä alle jopa. Maitorahkaa hyvää, pienellä huijauksella kun laittaa se Funlightin mehutiivistettä, semmoinen sentin verran. 1 kalori per koko pullo, ei sokeria, muuttaa makuu. Hedelmiä tullut syötyä, oikeasti pieniä annoksia ruokaa, kaikkea mitä saa syödä. Puuroa. Sä et syö puuroa. Mä en tykkää edes puurosta. Ja se ei oo mikään vaihtoehto, että sä et voi ruveta syömään.
Testataan. Mä olen valmis testaamaan. Ensin kannata ostaa sitä lusikallisen testaa. No, vasemmalle kaistalle taas. Ja tästä vasemmalle. Kun en oo syönyt puuroa niinku varmaan 15 vuoteen. Mutta siis voin mä niinku... Mitä vittua mä Ei kun sä... Tää on... En mä tarvinnut väistää. Ei niin, siis joo, ei niin, koska tää on muuten pottelakon takaa. Mä sanoin, että sä oot joskus nyt paskantaa housuus sun tyyliin, se oli niin taas. Lähellä oli, mä rupeen vähän kurnuttaa aikana. Hei, hyvää huomenta ja mitäs tänään lyötäisiin tai ketäs tänään lyötäisiin keittiössä on ensimmäistä kertaa tehty puuroa. Tänään on sunnuntai 10.5. Ja puolet puurosta on syöty, kun tuli mieleen, että pitäisi varmaan kertoa näitä mietteitä ja mielipiteitä näistä kaikista asioista. Eli puuroa marjoilla, en nauti tästä, opin nauttimaan jossain vaiheessa elämää ehkäpä. Fatist Fittiin ensimmäinen oma kauppareissu. No, onhan tääkin tietysti ruokaa, mutta... Nyt me paistellaan tässä 150 grammaa herkullista kanapihviä ja 60 grammaa riisiä sajolla. Ihan kaikessa iloisuudessaan mukana. Ja sitten meillä on nyt pyyntiä salaatti vielä siihen päälle. Niin, ensimmäinen ruoka saatu lautaselle ja... Joo. En nyt oikein osaa vaan niin keksiä, mitä tähän pitäisi sanoa, mutta... Kertaakaan en ole vielä sortunut syömään mitään paskaa. Mä kävin toisessa päivänä pizzaa. Varmaan mitä niin mäkin.